ja nyt tulee hyvin katkoa siihen Riemu ja pääsee sitten sieltä rintahalkolla melkein sitä yksin läpi, mutta hienosti ottaa Ercek. Mikkola. Tiainen tulee hyvin sinne prässäämään ja saa sitten samalla osumaa Alavaatta sitten. Ja nyt lähteekö sitten ensimmäistä kertaa sieltä pallo maaliin. Näin Madetoja pääsee pienestä kulmasta. Nyt viime pelissä yhtään minuuttia, että on vähän sairastellut, mutta nyt varmasti kun Radik joutui suihkuun. Kyllä, että on ollut kunnia pelatakin häntä vastaan. Kentällä ei niin mukava kaveri, mutta edessä. Häiritsee Ercek vieläkin, tanssii pallon kanssa, mutta ei lähde vielä vetoa. Sitten lähtee veto Vasurilla edessä. Häiritsee Ercek vieläkin, tanssii pallon kanssa, mutta ei lähde vielä vetoa. Sitten lähtee veto Vasurilla. Paikka ei vielä. Antaa sitten hyvän paikan Mikkolalle, joka tykittää. Myöskin nyrkkeilee. Madetoja on vaarallinen mies, kun pallon saa. Kaukaakin lähtee veto. Martikainen pitää suojaa. Sinne pystyyn palloa Madetojalle, on kyllä se vaarallinen. Ercek pallon takana, pelaa Hedmanille ja nyt lähtee sitten siinä vähän Mikkola kompuroi. Ercek on kuitenkin jaloillaan, Mikkola on jälleen jaloillaan ja siellä oli hyvä. Katsotaan mitä tästä nyt TP Kaarle keksii. Mikkola pallon takana, hyvä veto, todella hyvä on, mutta ei. Fagerström saa uudestaan pallon sinne, mutta karkaa. Milošević. Mikkola juoksee sinne keskustaan. Sinne saakin pallo ja sitten Milošević upeaa herrasta. Ja nyt on vähän semmoista avointa peliä ja Henttu pääsee siitä. Eli Tuominen myös potkaisee ja on tolpassa jo pallo. Hakemassa paikkaa. Ja Hedmanilla nyt on paikka, mutta hyvin tekee siinä itsensä. Onnistuu Ercek. Nyt lähtee veto ja nyt sitten torjuu käsillä. Pallo irtoaa. Vantaja saa pallon Timi Lahdelta. Vantaja vetää, hyvä veto onkin. Ukko käännettyä, niin nähdään kuka se on. Onko se Martikainen? On. Ja veto on, sieltä Fagerströmin veto lähtee. Rupee, että meinaa malttaa ottaa noita viimeisiä minuutteja. Malta vaan. Siellä lähtee leikkaamaan kesken ja vetää, hyvä veto lähtee. Peliä. Karsinta peliä. Rintahalkolla pääsee nyt sinne näkemään kasvokkain Koivukosken. Längistä menee Milošević. Ai, siellä oli jo. Ei anna kyllä syöttösuuntoja vapaaksi. Ercekin vasuri on käytettävissä. Ercek. Tyni siellä vapaana. Se paikka tulee, kun sä vaan liikutat palloa. Ja Mikkola on siellä muodon sisässä ja saa sen. Milošević, veto lähtee! Hyvin torjuu. Nyt pitäisi alkaa tulemaan valmista Hedman. Nyt on auki. Milošević ja tolppa toisen kerran! Ei tämä voi olla.